No juu. Nyt on tultu Vuontisjärville. Ja ensimmäistä kertaa päästään kokeilemaan, miltä se packrafti meno maistuu. Tarkoitus olisi mennä tuonne ainoastaan vähän matkan päähän ja ruveta leirihommiin. Tälle päivälle tullut jo taaperettua yli 10 kilometriä, niin riittää näissä helteissä yhdelle päivälle ihan vallan mainiostikin. Katsotaan miten hyvin se kantaa miehen ja säki. Eilen illalla testasin kyllä leirissä vähän, että rakkine pitää ja saan ilmaa siihen, mutta muuten ei ole kokemuksia vielä asian suhteen. Vähän takapainoinen on, mutta eiköhän tämä tästä. Tänään löin taas kaikki rinkan sisälle, myöskin teltan sinne. Toivon mukaan kävelyä nyt ei tule kuin pari kilometriä tässä ja sitten backrätti levälleen ja pitkin Routasen kurua kohti etelää. Muiden videoiden perusteella siellä on ehkä ainakin 2-3 paikkaa, jossa joutuu reilustikin raahaamaan romuja. Että sen takia yritin taas tehdä repusta mahdollisimman kompaktia, ettei siinä ole mitään ylimääräisiä hörsykkeitä heilumassa tai ulkopuolella. Tulikin tommonen ensimmäinen ylimelomaton paikka. Se on jännä, tässä on heti vieressä todella syvää. Tänne on vaan rojahtanut tollasia kiviä sinne tänne tehnyt kapeikkoja, missä sitten pinta vähän laskee. Tämähän on joki kaiken kaikkiaan, mikä lähtee tuolta etelästä ja laskee pohjoisessa Uutua jokeille. Tässä on näitä pudotuksia muutamassa kohtaa ja ne on etupäässä vissiin tän näköisiä. Tarvitsee vaan kantaa tuosta ohi tavarat ja rafti. Tässä olikin tämmönen tuplapooli. Kattelin ensin, että kun vei rinkkaa tonne, että lähden kiertämään sitä, mutta siinä on pikkusen haastavammat maastot tuossa edessä. Eli pitää vetää räftillä yli tuo pikkulätäkkökin. Kovasti on pientä kalaa näissä pooleissa. Sillä täytyy olla isompaakin. Nyt tulikin sellaiset maisemat, että ei auta kuin krafti kasaan ja rinkka selkää ja käveltävä tuonne pikkupuroon tai joen kosken mikäli onkaan yläpuolelle ja sieltä alkaa ehkä ne vähän isommat puulit toivon mukaan, niin pääsee taas melomaan. Tulee hikinen iltapäivä tästäkin. Pitikin lähteä oikeasti kiertämään tältä yläkautta. Totesin, siinä oli muutama semmoinen lohkare, että joko minä tai rinkka ei päästä niistä yli. Olisi pitänyt sen verran hyppiä ja heitellä ja rinkka painaa niin hitokseen, että sitä ei jaksa liikuttaa juuri muutenkaan, niin saatiin sitten ruveta heittelemään. Niin nostin rinkan selkään ja kävelen tuonne seuraavalle puulille ja siitä sitten toivon mukaan pääsee taas jonkun matkaa meloamalla eteenpäin. Nyt pitäisi enää taapertaa tuonne alas. Hikipäivä jatkuu. Ukko ja romut on taas vesillä. Oli aikamoinen kiertoreitti tuo, mitä tuli vedettyä. Onneksi ei ollut otsasta tai rinnassa GoProta. Loppuisi varmaan reissut siihen, kun kotona nähtäisi.
Yksi kivi vähän pyörähti jopa jalan alla. Piti semmonen louhikon yli mennä ja oli onneksi sauvat mukana sen verran tukipisteitä, että vaikka se pyörähti, niin ei horjuttanut sen enempää. Nyt pääsi taas muutama 100 metriä päästä eteenpäin ja sitten tulee seuraava jonkunmoinen louhikko. Siinä toivotaan, että ei ole enää yhtä paha kuin äskeiset. Siellä vielä vissiin 1 tai 2 sellaista isompaa on tulossa. Suhteellisen hidasta tää matkanteko tälläkin. Vajaa 2 kilometriä edettynä ja reilu 1,5 tuntia kulunut aikaa siihen, että ei ole mitään pikamarssia tämäkään, mutta toki tässä vaiheessa aina kun on vesillä, niin on aika paljon lepposampaa tässä istuskella, vaikka täytyy sanoa, että kyllä se melkein lämmin tulee tässäkin. Tää on tää kelluntaliivi ja aurinko, aika semmonen polttava yhdistelmä. Vähän tästä pientä kapeikkoa tässäkin. Tässä ei nyt onneksi ole isompia tavoitteita tälle päivälle, ettei ole mikään kiire mihinkään kuitenkaan. Voi rauhassa katsella maisemia. Tässä ehkä näkee toisella tavalla maisemia kuin mitä kävellessä. Siinä tulee tai joutuu katsomaan jalkoihin vaan kaiken aikaa, ettei astu minkään kiven päälle tai pyörähän muuten jalka sitten. Että tässä eteneminen on vähän erilaista. Kerkiä vähän pyörittelemään ja se tässä oikeastaan oli tavoitteenakin, että Routasen kuru Backraftilla melkein pohjoista sinne eteläpäähän ja vähän täältä maisemat. Että monta kertaa on tullut katsottua tuolta Jyrkänteiden reunalta tänne, että hienot on paikat, mutta ei ole tullut kokonaan kuljettua muuta kuin aina yksittäisiä pistoja siellä täällä. Nyt sitten näkee tämän suurin piirtein kokonaisuudessaan koko karmeuden ja kauneuden täältä. Huomenna rajaa päällä ajatuksena käydä pyörähtää vähän päivittäin kuulumisia kotiakin. Siellä toivon mukaan vähän paremmat kentät kuin mitä tässä muuten. Niin kuulevat, että tallessa ollaan. Taas ollaan kantohommissa. Tämmönen pikku pätkä ja sitten on taas sopivasti tuossa heti kohta uusi tommonen virtapaikka, mutta siinä on niin isot kalliot taas oikealla ja louhikko. Aika kallio vasemmalla ja louhikko oikealla, että pitää meloa tääkin puoli tästä läpi ja sitten ottaa taas kanoottikantoon ja jatkaa matkaa. Ei tuule juuri ollenkaan. Täällä on paarmoja aivan julmitusti. Koko kanjoni on ollut täynnä. Tää vaan taistella niiden kanssa eteenpäin. Vielä on pari jotain purua tuossa, mitä pitää ohitella ja ylitellä. Tuospa se kohta aukenisi sitten taas. Ilmeisesti on liian lähellä Piekanan pesää se. Teki jo kertaalleen syöksyn tuossa pään yläpuolella. Ei ole oikein tyytyväinen läsnäolo. Nyt olisi todellista Routasenkuru eteläpää päätyön saatavilla, niin tiputin sitten droneen järveen.
Ei tarvitse kuvata ilmasta. Toki piekanakin pyöri tuossa niin haistelevasti, että olisi voinut saada kyytiä muutenkin. Tuolla Jyrkänteen päällä on pari kertaa tullut käytyä kattelemassa Routasen kurua ylhäältä päin. Nyt se näkee toisesta vinkkelistä. Tähän päättyy meikäläisen osalta craftihommat. Me löy kamat kasaan ja menen leiriin tuohon äskeiseen mutkaan. Tännehän me kuvitteli alun perin, että backcraftin matka Routasenkurulla olisi päättynyt, että tuolta vastapäätä olisi päässyt kenties kömpimään ylös. Näyttää vähän pahalle, mutta ei se ole yhtään sen pahempi kuin se, mistä me nousinkaan. Tuolla päässä näkyy se järkyttävä louhikko, minkä juurella totesi, että ei ole niillä voimilla eikä omilla taidoilla, niin ei ole siitä yli menemistä. Että siellä olisi saattanut kastua koko varusteet ja mieskin sen mukana, että olisi vielä lähtenyt tänne rymyämään. Se oli aika korkea ja aika jyrkät reunat oli molemmin puolin. Että noin painava rinkka kuin mitä mulla nyt on, niin ei olisi sillä ollut tekemistä. Mutta lähelle päästiin. Ja ihan hauska kokemus loppujen lopuksi. Vaikka en välttämättä suosittelisi sitä kellekään, jos kysytään, että keneltä suosittelisit.